ärsyttää niin paljon. Hei vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon lähdössä taas Lahteen tämmöseen VRLTI-nimiseen tapahtumaan. Me ollaan Lafkan kanssa kuvaamassa sieltä After Moviita, joten ainakin sitä on luvassa tänään, mut nyt seuraavaksi mä nappaan pojat täältä Helsingistä kyytiin ja me lähdetään kohti Lahtea. Nyt on saavuttu isälle Lahteen ja mä jätin pojat tuossa matkalla tonne jalkarantaan. Ja koska nyt on näin ihana ja keväinen keli ja ei varsinkaan saada lunta tällä hetkellä, niin on luvassa kesäautoon vaihto. Oli siis tänään tarkoitus hakea toi kesäauto tallista ja katsastaa se, mutta isä olikin tehnyt mulle yllätyksen eilen ja haki sen mun puolesta ja kävi katsastaa se mun puolesta. Joten kiitos isä, ei ole tänään niin kiire lähteä autoa viemään leimalle. Ja meni ykkösellä läpi, kevään jännittävin hetki, kun toi auto pitää aina viedä suoraan tallista katsastukseen, että meneekö se läpi, mutta sehän meni. Tuo auto on kyllä yksi murheen näytelmä, sillä se on lähes joka kesä poikkeuksetta rikki. Se aina löytää jonkun uuden vian itselleen ja esimerkiksi viime kesänä mä kerkesin ajaa tuolla kuukauden, joten mä toivon, että tänä kesänä mä kerkeän ajaa sille vähän enemmän. Itse asiassa mä voin linkata tuohon sen vlogin, missä se auto hajosi viime keväänä. Se oli MM-kisoissa toukokuussa. Nyt lähdetään kevään ensimmäiselle ajelulle ja lähdetään äidille syömään. Mun itseasiassa piti tähän kohtaan videota tehdä semmonen hieno kohtaus, missä mä otan hienoja kuvia tosta autosta ja lennän dronella sen ympärillä ja aurinko paistaa ja linnut laulaa ja kaikkea semmoista hienoa autokuvasto kuvaa, mutta kuten tosta äskeisestä kopterikuvista näitte, niin tää sää ei oikein anna siihen myöten, joten tehdään se sitten joskus myöhemmin kesällä semmonen hieno esittelyvideo. Mutta te voitte kuvitella semmosen hienon kohtauksen, mä lähden nyt syömään. Vain vlogijutut. Pitää tulla aina hakemaan kamera uudestaan. Ensimmäinen pari kilometriä ajettu. Ei vielä hajonnut. Nyt on äidin makoisat ruuat syöty ja seuraavaksi hän heittää poikansa Iskuareenalle työhommiin. Sinne konserttiin, mistä aiemmin sanoin, niin hypätään seuraavaksi sinne. Jos sä haluat vähän ikinä vaan peli, sun planataan lahkoin esiin. Annat sampo sakkoon, mä voin lusti SN12 peli. Jalois mustaa sementtiin ja elefantin rahkaan. Ja pudottele papanoit me elefantin pasmaa. Tulee aprilipäivän kunniaksi, niin mä tulen teidät urheilemaan. Ei tää, tää ei ollutkaan keikka, mä tulen teidät niinku salille. Ei ollutkaan kuvauskeikka, mulla on liittakieltä. Heti hakee vemppa. Niin sanottu ali. Vemppa. Sä joudut niinku nyt salille taas tahtomattas. Mitä? Joudut salille ihan tahtomatta. Näin vaan käy koko ajan. Mä en siedä tätä. Taas mä en tiedä mitä tekisin täällä. Tää sali toimii siis meidän päkkärinä tänään. Tää on, onks tää ihan Pelikanssin pelaajien sali sitten? Oh. Ilmeisesti. Siltä tää haisee häviin. Mun pitää ottaa ilmakuvia vlogia ja aftermovita varten, mutta kuten tuosta äskeisestä pätkästä näitte, niin siellä hieman sataa vettä ja ei tarvinnut mennä kuin 30 metriä tuolla kopterilla, me ei enää edes nähty sitä, se oli niin paljon sumua. Ja joku mun edellisen videon kommenteissa kysyi, että kestääks tää drone sadetta, mä en tiedä, mutta se kesti. Niin kun, se oli tulla ihan kaatamalla vettä ja tää oli tuolla 100 metrissä ja ei sankaan vielä hajonnut ja me saatiin se alas, joten kaikki on hyvin. Saadaan toimiiko se enää jatkossa, mutta... Niin. Niin ensi kerrallaan se vasta näkee, että nouseeko se enää uudestaan ilmaan. Katsotaan, toivotaan. Näin tää Olli sun paras saliliike. Nyt on pro-teippivirjys täällä. Pro-teippa ja Niko. Siistitään vielä reunat. Reunat vähän siistimmäksi, ettei ärvetä tolleen. Aa, niin nämä. On vähän epäammattimaisen näköistä. Niin. Ja toi on sellainen pro-tippilapset, että jos te kuvaatte jotain ja teidän kamerasta ei löydy sitä oikeaa kuvasuhdetta, mihin teidän pitää kuvata, niin silloin kun voitte käyttää teippiä, jonka värjätte punaisella tussilla, niin on muuten hyvä. Hmm. Tolleen kato läpinäkyvää teippiä ja suttaa sen vaan tussilla, niin tulee hyvä. No on se kätevä kuule. On, on. Tein itse ja säästi. Mm-hmm. Me laitettiin noi teipit rajaamaan tuota kuvaa sen takia, koska me kuvataan tää aftermovie tällä kertaa 2-3-5 kuvasuhteella, eli sillä semmoista leffoista tutulla kuvasuhteella, missä ylhäällä ja täällä alhaalla on semmoset
mustat palkit, niin jotta noi kuvaajat pystyy rajaamaan ne kuvat oikein siihen toiselle kuvasuhteelle, niin piti laittaa ne teipit niihin näyttöihin ja kameroihin, jotta se rajaus onnistuu. Aika harvoin mitään aftermovieita kuvataan tollasella kuvasuhteella, mutta siitä tulee jotenkin semmoinen arvokkaamman ja elokuvan maiseman näköinen, kun se tehdään noin. Itse asiassa viimeksi, kun me ollaan kuvattu aftermovie tuolla kuvasuhteella, niin se oli Summer Sound -festivaali tuossa pari vuotta sitten. Ja sitä aftermovieita ei ole koskaan julkaistu, koska se tapahtuma ei ole järjestetty enää sen jälkeen. Ja se aftermovie piti julkaista niin kuin seuraavan tapahtuman markkinointia varten. Ja koska se seuraava tapahtuma ei ole koskaan vielä tullut, niin sitä aftermoviekaan ei ole julkaistu. Itse asiassa pitäisi ottaa yhteyttä johonkin ja kysyä, että saadaanko me julkaista se aftermovie vaikka Lafkan omissa kanavoissa, koska mä tykkään siitä tosi paljon, niin mä haluaisin, että ihmiset näkee sen aftermovien. Mä voin tähän salaa vilauttaa siitä aftermovista semmosen ihan pikkupätkän. Tuolta näytti se meidän salainen koskaan julkaisematon aftermovie, ja siinä käytettiin myös tosiaan sitä 235 kuvasuhdetta. Wow, meinas kamera tippuu. Yritin coolisti ottaa sen tosta, mutta meinas tippua. Mä kuulin, että rönkkö lämpää tän keikan. Mä oon pääartisti, mä mitään lämpää. Ai Matikainen lämpää. Matikainen lämpää, joo. Se meni valmistautuu henkisesti. Jep. Tultiin tänne VIP-osastolle vähän murkinoimaan. Mikko syö täällä lohimukia. Onko lohimuki hyvä? Ollilla on täällä jotain possun kylkeä, pataattia ja joku hotdogki. Joku tulee kebab hotdogki ja joku hieno nakki hotdogki. Näiden horereidenkin välissä oli siis oikeesti jotain hienoa. Muista enää, että mitä hienoa niiden välissä oli. On muuten hyvä hotdogki. Hieno nakki. Mikä ei ole nakki? Täällä ei ole nakkia välissä. Eikö? Tää on porkkana. Menin jo kehumaan ja täysin syöneeni porkkana. Jos et oo sanonut, niin ois mennyt ihan nakista. Sitä mä ymmärrän, kuinka sä luulit tätä nakiksi. Porkkana maistuu meidänkin pikkusen eri laisella. No. Mä en itse tällä aftermovie-keikalla kuvaa ollenkaan. Toi Olli, Mikko ja Niko hoitaa sen osuuden tänään. Mä leikkaan ton lopullisen videon sitten tässä tulevien viikkojen aikana. Ja itse asiassa siitä tulikin mieleeni. Oltiin tuossa vähän aikaan sitten kuvaamassa apiristeilyvideota. Ja se on nyt julkaistu. Sen leikkasi itse asiassa Olli. Mä olin vaan kuvaamassa sitä. Mutta jos haluatte mennä katsomaan, niin tän vuoden apiristeilyjen aftermovie löytyy tuolta. Sitä videota voi mennä kommentoimaan ja kertomaan, että mikä siinä oli hyvää tai vaikka että mikä siinä oli huonoa. Noista aftermovieista on aina tosi kiva kuulla, jos jollain on jotain palautetta antaa niistä, niin sitten pääsee jotenkin kehittämään niitä videoita, kun itse niille jotenkin sokeutuu, kun sä tuijotat sitä samaa parin minuutin pätkää monta viikkoa, niin sä et oikein enää tiedä, että mikä on oikein tai mikä on väärin. Niin mullakin on yleensä tapana, että siinä vaiheessa, kun joku projekti on lopuillaan, niin mä lähetän sen jollekin semmoiselle kaverille, millä ei ole mitään hajua siitä koko hommasta eikä alasta. Niin, ja pyydän siltä kommentteja, koska semmoisella tuoreilla silmillä, mitkä katsoo sitä niin kuin oikeasti sen katsojan näkökulmasta, niin semmoisilta ihmisiltä tulee yleensä sellaisia kommentteja, mitä ei ole itse ollenkaan näistä tajunnut miettiä. Ja yleensä ne videot paranee sen kommenttikerroksen jälkeen, joten kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olitte meidän tuotoksista. Jätkät on tällä hetkellä kuvaamassa tuolla JVG:n keikkaa, joten mäkin voisin mennä katsomaan sitä. Kuvaukset ohi ja ne meni tosi hyvin. Seuraavaksi mä lähden jatkoille ja sieltä äidin luo nukkumaan. Miten meni keikka? Siinähän se meni, mukavaa oli. Lahti United ja JVG oli erinomaisia. Asteikolla nollasta skandaaliin, mikä oli arvio? Skandaali sanoi ihan paska. Sitten Tivoli. Hyvin nukutun yön jälkeen.
oikein hyvää huomenta. Tänään koetaan pitää semmoinen tehokas sunnuntai ja se alkaa aamupalalla, jonka jälkeen mennään pesemään tää auto. Ja sit se voi jättää tänne Lahteen odottamaan ostajaa ja me jatketaan matkaa tällä autolla. Ja ette ikinä arvaa mitä. Ensinnäkin tää tilanne tässä, näin mikä tossa taustalla on menossa, niin johtuu siitä, että mulla oli eilen jäänyt radio päälle tohon autoon. Ja se oli syönyt sen akun tyhjäksi yöllä. Okei, se on ihan normaali tilanne. Mä sain sen tuossa toisella autolla käynnistettyä ja akkulataa ja näin. Mutta eilen kun puhuin sitä, että toi auto ei ollut yhtenäkään kesänä ehjä ja viime kesänäkin se kesti vaan hurjan kuukauden. Ja arvatkaa kauan se tänä vuonna kesti. Se kesti päivän. Että tänään 2.4. Lebaroni on virallisesti taas rikki. Se on joka kesä rikki. Mä en ymmärrä mikä siinä on. Siis ilmeisesti eilen kun mä ajoin tän auton tänne näin, niin tosta autosta katkesi joku vesiletku, koska ton auton konetilasta sylkee jäähdytinnestettä ihan hirveesti ulos, kun sen käynnistää. Se kuin hyvä juttu. Jos on letku, niin sen voi vaihtaa. Jos on joku muu paikka, mistä se sylkee, niin se on tosi huono juttu. Mutta nyt lähdetään selvittämään sitä. Hitto, mua ärsyttää niin kuin aivan sairaasti. Nyt mua kiukuttaa niin paljon, että mä menin syömään. Mä olin muutenkin menossa syömään, mutta nyt sit tulee lohturuokaa. Ja sekin jännä juttu tässä on itse asiassa, että mun pitäisi siirtää toi auto tallille. Mutta nyt käyn syömään sen tuolla Sebringillä. Tuun sit hakee tän. Toivotaan, että se kestää tallille asti. Nyt on syöty. Seuraa totuuden hetki. Meinaan mulla on 3 litraa vettä mukana ja pari kilometriä ajettavana. Mä pysähdyn tossa puolessa välissä katsomaan, että kuinka paljon sitä vettä on hävinnyt. Jos sitä on hävinnyt paljon, niin mä laitan sitä lisää. Ja mä toivon, että mä pääsen tallille ennen kuin vesi loppuu. Jos se loppuu, niin tää auto varmaan ylikuumenee ja räjähtää. Ja se auto kyllä jää sit siihen. Mä en ajattele enää metriikään. No niin, nyt olemme puolivälissä matkaa. Jännitti niin paljon, että mä en tuossa matkalla kuvannut mitään. Vettä on hävinnyt tosi vähän, mikä on ihan positiivista. Sitten toinen puolikas, toivottavasti päästään tallille asti. Leikataan sinne nyt. Auto selvisi ehjänä, tai siis rikkinäisenä paikan päälle. Siirsin sieltä tänne pihan perälle ottamaan huoltoa. En aio lähteä sillä tänään Helsinkiin ja tänään ei pysty sitä korjaamaan enää tälleen sunnuntai-iltana. Mikä on tosi harmi, koska mä ootin ihan sikana, että mä saan ton vihdoin käyttöön, kun mä en viime vuonna kerennyt tosiaan sille yhtään ajamaan, kun se hajosi. Nosturi tuolla tallissa oli varattu, mä en päässyt nostamaan tota autoa ilmaan, mutta ilmeisesti se vuotaa tuolta lohkosta vettä pihalle. Mä toivon, että se lohko ei ole halki, vaan että sieltä olisi esimerkiksi pelkkä vesiroppu ruostunut puhki, mikä olisi tosi hyvä, koska se on helppo korjata. Jos se on lohko, niin tuo auto on entinen. Ärsyttää niin paljon. Mä tuun pääsiäisenä seuraavan kerran Lahteen, joten silloin mä vasta pääsen katsomaan, että mikä tuossa oikeasti on vikana. Auto jää tohon odottamaan sitä. Kaikki mun hienot suunnitelmat tälle videolle jotenkin tuntui epäonnistuvan totaalisesti. Ensin oli koko ajan tämmönen sää. Mä en saanut mitään hienoja kopterikuvia niin kuin töitten puolesta enkä vlogin puolesta. Sitten se mun eilinen avoauton hieno esittelyvideo epäonnistui, koska sää. Ja sitten toi auto hajos. Ja ennen kuin se auto hajos, niin oli alkamassa semmonen montaasi, missä mä puhun. Ja toi paikka täällä taustalla vaihtuu koko ajan. Mutta sekin jäi kesken. Joten eiköhän ole aika lopettaa tää video. Jatketaan tuttuun tämän keskustelun tuolla alhaalla kommenteissa. Mä sanon tässä vaiheessa moro ja annetaan Some Ainon lopettaa video tällä kertaa. Oh.